kaikki. Täällä taas kuvailemassa. Nyt mä kuvaan, kun mä lakkaan mun kynnet. Jos ei kiinnosta, niin voitte kyllä painua tästä nyt painaa sitä nappia, jolla päästä pois tästä videosta. No, mitä väliä. No, tässä on tällaista kynsilakkaa, kuten huomaatte. Mä en nyt tiedä, mikä tää ei lue mitään. No kuitenkin, tää on tosi kivan väristä. Mä tykkään tosi itse. Sitten mulla on tällaista ihan vaan Miraven kynsilakan poistoainetta. Poistaa kynsilakan tehokkaasti, hoitaa kynsiä suojaa kuivumiselta. Valmistettu Suomessa. Tillverkad i Finland. Sitten mulla on vaan näitä plus-vanulappuja. Plus-vanulappuja. Jetstuutis. Ja sitten mulla on myös väriä, jos mulla menee ylitölpäin. Jetstuutis. Ensiksi sun pitää ottaa vanulappu. Sitten sun pitää pistää kynsilakan poistoainetta siihen. Ja kukaan ei tiedä. Kaikkihan sen tietää. Oho, mä laskutinkin. Mä just kyllä ensimmäinen kerran. Haida. Näin toimii ylläkävällä semmoinen aikaisesti kun kuvaat. Sitten. Jos mä nyt kuvaan tämän, kun mä pistän tätä. Mä näen sitä yläpuolella teille. Näet mun sormet. Putsaan. Okei, en mä tuu todella. Näyttää täältä, kun mä oon putsannut, näyttää ihanalta. Noin. Sitten toinen käsi. Putsataan. Noin. Sitten lakataan tämä kynsi. Mä en kuvata, kun mä lakkaan. Näette sitten. Mä lakkaan sitäkin tän käden. Nyt mä oon lakannut nämä. Kynnet, ne nyt näy kunnolla. Ette varmaan näette. Mä en ole kovin hyvä lakkaamaan kynsiä, mutta ajattelin nyt. Lakataan niin. Ja toinen käsi.